rekka ojassa ja tota näköjään kiertotie on. Juankoskelta Nilsiä niin oleva tie, niin tämähän kuuluu se siitä, miten paljon tässä on mutkia. Ja just äsken radiossa sanottiinkin, että 96 mutkaa on tällä tiellä. Ja yhdessä noista niin sitten rekkaajan ojia ja kylellä ja sitä nostetta. Ja mistä tiesin tämän, niin tosiaan on kotiin menossa ja radiossa sanottiin. Niin mullahan aina tuo videokamera mukana, niin just näitä tilanteita varten, että milloin sattuu jossakin aina rytiseen, niin noin. Tällä kertaa tämä video jäi tähän näin, eli meidät ohjattiin kiertotielle.